se, että Suomi on kärkimaana huumekuolemissa, niin kyllähän se on tosi valitettavaa ja meidän onnellisin kansa ei olekaan onnellisin kansa. Et meidän lasten pahoinvointi on aika hurjaa tässä yhteiskunnassa. Koska epäonnistumme karkeasti, herättävät nuorten huumekuolemat paljon tunteita, lähinnä turhautumista ja surua. Poliisilla on vähän hankala rooli huumausaineen käyttörikoksien tutkimisessa ja hoitoon ohjaamisessa se, että poliisin täytyy selvittää rikos ja sen lisäksi ohjattava henkilöhoitoa. Varsinkin nuo yliannostuskuolemat on useimmiten tapaturmaisia, eli vahinkoja. Ja vahinkoja kaiken järjen mukaan pitäisi voida ennaltaehkäistä. Näiden huumekuolemien taustat pitäisi selvittää ihan sen takia, että me saataisiin kokonaiskuva siitä problematiikasta, että tämä läpileikkaa kyllä tämä huumekuolemat niin hyvinvoivia kuin pahoinvoiviakin ihmisiä. Merkintöjä viranomaisten asiakirjoihin on useimmilla jo takanaan. Ja olisiko näissä kohdissa voitu tehdä jotain? Siihen vaikuttaa todella moni eri seikka, erilaiset aineet, ajautuminen sinne vahvojen päihteiden käyttäjäksi ja se, missä kohti siihen on tehokkaita puuttua. Tuntemalla ja tietämällä voimme kohdentaa ehkäiseviä ja korjaavia toimia sinne, missä niitä tarvitaan kaikkein eniten. Onnettomuustutkintakeskus käynnistää teematutkinnan alle 25-vuotiaiden nuorten huumekuolemista. Teematutkinnan tarkoituksena on löytää suosituksia, jotta nuorten huumekuolemia voitaisiin ehkäistä nykyistä tehokkaammin.